käynyt silleen, että sen voi sulattaa sen valkosukulan samaan aikaan tuon voin kanssa, mutta tässä ohjeessa ei ole kyllä sillä. No ei tehdä sillä lailla. Okei. Okay. Ei vaan tapahdu mitään, tiettäksä. Muffinsseja, joo. Who is Anja? Anja on mun entinen työkaveri. Me oltiin postilla samaan aikaan. Mm. Ja me ollaan nähty ehkä nyt 5 kertaa, 6. Hengattu. Muutaman. Siis me ei ole kauhean paljon hengattu, mutta Anja on ihana. Tuosta desi. Vielä kestää.